Hyvää huomenta. Se olisi 18. marraskuuta. Ja 18. marraskuuta on ankeudensa lisäksi meikäläisen syntymäpäivä. Mä täytin 25 vuotta. Tulkaa seuraamaan mun päivää. Me ollaan täällä taikuistaa. Meidän toiseksi viimeinen täyspäivä. Saa nähdä, mitä päivä tuo tullessaan. Mä vielä vähän nukun kauneusulia, koska mä voin sen tehdä. Joten palataan kohta. Tante auguria te, tante auguria. Onpa hiljaista porukkaa. Tante auguria te. Tante auguria. Kiitos. Tyyppien yllätys meni vähän piloille, kun meikä olikin tyhmänä herännyt jo aivan liian aikaisin. No, kerrankin näinpä, että mä oikeesti herään. Ai että täällä on hyvä sää. Ihanaa, että mun synttärit on aurinkossa ja lämpimässä. Mun on pakko käydä heittää aurinkolasat naamaan, koska täällä on ihan jäätävän kova auringonpaahde. No niin, onks sulla mulle mun synttärishow jo suunniteltuna? Joo, malta ihan pikku hetki, jos sopii. Okei, mitä ensin tapahtuu? Nyt pitää hiippailla aamupalapöytään. Aha, hiippaile. Ei äännähdystäkään. Hei, sori, mut mä kuulen ruoho ratisee sun jalkojen alla. Itse asiassa ratisee sun jalkojen alla. Hiippaile sinäkin nyt vaan. Jaha, tämmönen homma. Tää on aika best aamupala meistä, pakko sanoa. Tää on kyllä vähän prosekko. Jahas, Matti myöhäinen synttärilounalta. Eikö Pampalta? Mustonen on saanut synttärilauluja veljellä kielellä tähän mennessä. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Arto. Happy birthday to you. Kiitos Lauri. Mut oota, et videoinut sitä italialaista. Video. Oliko se videolla? Oli. Tante auguria te. Ai se aamu, oliko se videolla? Oli. Ah, no mut emme ole varma saako sitä käyttää, joten tante auguria te. E grazie mille. Grazie mille, signore. Lauri Taitsi. Janita Autio. Voi kiitoksia, olette rakkaita, ihania ihmisiä. Hei, nyt sieltä tulee pannuks kakkuja, mä näen. Oh my lord. Voi herra, jes. Oh my god. Thank you. Oota. Ei vielä. Minulla on kuulemma nyt joku synttärikortti. E-kortti on näiltä täällä tyypeiltä. Paljon on rahaa siinä e-kortille. Ai että. Voi jännittää nähdä mikä tää on. Se on next level. What? Milloin tätä te... Oh, lähtee. Mä otettiin viime viikolla. No juu, justi. Eikö oikeesti? Wow. Hieno. Ihan sairaan siisti. Seuraava ja sit käsitelty, koska sä oot itse sen siis haluat. Siellä se on. Meitsin nimi kirjoittaa hiekkaa. Jos ei nyt avaruudesta joku huomaa, että meikä musta sulla on tänään synttärit, niin ei kyllä sitten koskaan. Vau, wow, toi ihan upee. Täällä tuli lintu häiritsemättä. Eikö se ole aika lopettaa tää dinner? Kiitos. Kiitos. Nyt me alettiin pikkusen pulikoida uima-altaassa, koska täällä on täydellinen ilma ja on kuuma. Niin allas viilentää. Meikäläisen synttäri pool partyt lähtee käyntiin. Nyt! Kaikki väsähti, paitsi minä. Noi on tuolla taustalla. Oli rankat bileet. Jännitä, oliko hyvää? Mikä? Ruoka.
oli hyvä. Ruoka oli hyvä ja maittava, kuten aina. Seuraavaksi suihkuu, koska me ollaan lähdössä Ripsalle. Lähdetään juhliin mun synttäreillä Wubar nimiseen mestaan. Mut hyvää siis tosiaan suihkuun, ja tää suihku on maailman kivoin täällä meillä. Tää on ulkosuihku. Siis tällainen... I can't even, this is so cool. Näkyy palmuja vaan kun on suihkuttelemassa tuolla ja tää on niin valoisa ja kiva. Mä oon yleensä ikinä myöhässä, mutta nyt mä oon mukaan Matti myöhäisin tää. Voi luoja. Auto tuli vähän aikaisemmin kuin ajateltiin. Täällä mennään! Jee! Jani tää rupes kertomaan omia tarinoita, niin tämä reakti. Tää on tää Aasian maha, jos iskee, eikö? Ai en mä nyt sitä tarkoittanut, mitä maha juttuja. Tässä on meidän mesta. Näillä on tää lista täällä Instagramin tilillä, siis ei oo tiettekö te mitään niinku peruslistaa, vaan on kaikki IG-kuvia mitä on. Ja näyttää ihan uskomattoman hyvältä. Ja synttärisankari on täällä, chan chan zoomailla vähän synttärisankari. No Arttu, miltä tuntuu olla 25? Aika hyvältä. Musta tuntuu, että ei oikeastaan koskaan ollut näin nättiä paikkaa vaihtaa vuotta. Kun te oltais uutta vuotta viettävässä. Tarvitaan vaihtaa omaa ikävuotta yhtä suurempaan. Tilattiin just ruokaa ja jäätävä hieno näköinen drink. Kohta näette. Mites tää meidän auton valaistus? Onks vähän bilevalo? Nää on muuten ihan samanlaiset värit kuin tuolla äsken. Tää auto on niin överiäs. Tää on jotenkin tällainen... Johanna Tukiana on varmaan matkustanut tällaisella aina päivästä toiseen. Ei herra jestas, mitään juttua. Ai. Me siis lähdettiin takas meidän villalle, jossa... Niin, saa nähdä mitä tapahtuu. Minä en tiedä mistään mitään. Jos minun suunnitelmien mukaan mennään, niin sitten mennään poolille polskimaan ja kuuntelee musiikkia, tekee vähän töitä ja sitten nukkumaan. Love Island! Ai niin, Love Island. Vaan vähän paikalla sen enemmän. En mä kestä, täällä vaan yllätykset jatkuu. Nää on hoitanut tämmösen kakuun mulle tänne. Kui hieno. Kiitos. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy ja niin, nouse sieltä ylös. Nouse. Kiitos Janita. Teknisiä ongelmia Janita autiolla. Ylläri. Voi kun Janinan pakarat tulee tähän. Seuraavaksi on vuorossa kakkosen leikkaus. Laitetaan Arttu kahtia. Miten sä saa silleen, että se ei kaadu, tiiätsä? Mene toiselta, nopeasti sille al... Just näin, en halunnut, että se menee näin, mutta nyt se meni. Voi luo, ja 2x2 on uri! Joko sitä etukäteen syy? Ei pakko maistaa vähän, kun osuu tohon. Käsi. Voi vitsin pimpulat oikeesti. Tää on 25. synttäri ja sieltä osaa laittaa kakku oikein paljon lautaselle. No kamarineiti. No niin, Minna kans kamarineiti nyt näyttää. Antakaa mulle työrauha. Siihen se koskee siis. Sillä mentaliteetillä sitten. Boom! Hei, kiitos kakuisti kaikesta ja Love Island hetkestä ja nähdään huomenna aamulla. Kiitos kaikille. Hyvää yötä. Olipa kyllä melkoinen päivä. Ihan ehdottomasti yksi parhaista synttäripäivistä ikinä. Saa olla kiitollinen tollaista ihmisistä ja ystävistä, ketä itsellä on ympärillä. Ne oli järkevän kaikkea ja sairaan hauskaa. Ja oli kyllä mukava viettää se päivä heidän, juuri heidän kanssaan täällä auringon alla. Nyt alkaa väsyttää. Ollaan ollut aikaisin aamusta asti hereillä. Kello alkaa lähenee jo puolta yötä. Meikäläinen painuu pehkuihin. Huomenna on viimeinen kokonainen päivä täällä. Sitten lähdetään takaisin Suomeen. Mut vielä huominen ajoittaa ihan täysillä kaiken irti. Ja nyt ajoissa nukkuu, että saanko pitkän päivän nauttia auringosta ja auringon ottamisesta ja kaikesta. Niin kiitos teille, että katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Pistäkää peukku ylös, jos tykkäsitte. Ja käykää tilaamassa Metsin kanava tuolta alhaalta. Me nähdään ensi videon parissa. Eli bye bitches!